Miksi huono kolesteroli ei laske elintapahoidosta huolimatta? Joo, kyllä kolesteroli laskee elämäntapahoidossa, mutta ei riittävästi niin perinnöllisesti, koska me ollaan erilaisia me ihmiset. Joku voi syödä vaikka lusikalla pelkkää voita koko ikänsä ja kolesterit on kolme, mutta jotkut meistä on semmoisia läpipaskoja että kun syödään, niin se ruoan mukana tullut kolesteroli meneekin kakamukana mukana pönttöön. Se on yksi mekanismi. Ja toinen on sitten se, että mikä suolesta imeytyy, niin se ei jarrutakaan maksan omaa kolesterolituotantoa perinnöstä syystä. Ja sitten esimerkiksi kolmas kohta on sellainen, että kun meiltä poistuu solujen pinnalla olevien tarttumakohtien resettorien kautta, ne saattaa perinnöllisestä syystä olla ä, ä, huonosti muodostuneita tai viallisia. FH-tauti, 11 000 suomalaiset on sellaisia, jotka pitää selvittää ja saattaa hoitoon. Eli perintötekijät vaikuttavat moniin sairauksiin, mutta jos on perinnön huonot geenit ja 100 metriä etumatkaa, ei pidä tähän tyytyä. Elämäntavoilla näissäkin tilanteissa voi merkittävästi vaikuttaa ennusteeseensa. Ja sitten näissä kolesteroliasioissa on olevassa siis lääkettäkin.